No ei oo kyllä krapula, mutta nyt me lähdetään maanantai junpalle. Yllättävää sinänsä, että me olin jotenkin ajatellut, että me kerkeen tehdä paljon enemmän asioita, mitä me nyt sitten kerkesi. Mutta nyt me otan suunnaksi jonkun paikan, jossa Justimus Films kuvaa ja Megan tekee niille yhden rooli. Myös tuntuu, että mennään enemmän pankkiryöstäjältä kuin pankkivirkailijalta, mutta hei, update. Hei, ole ystävällinen ja ota vuoronumero. Hei, voisitko ottaa vuoronumeron? Ole ystävällinen ja ota vuoronumero. Kerrankin näinpä, että saatiin ajoissa kuvaukset tehtyä. Ei ollut hirveän montaa kohtausta. Ja nyt me käyn vielä toimistolla hakemassa avaimen, että pääsen sinne huomenna kuvaamaan. Jas! Minä tulin nyt siis päiväksi vahtimaan mun ystävän pentukoiraa, kun se on töissä. Koska minulla on tänään illalla vasta kuvaukset, niin minä pystyn ihan hyvin täältäkin käsin editoimaan ja tekemään muita hommia. Minä olen siis lupautunut tällä viikolla vahtimaan tänään, mahdollisesti huomenna, tätä koiraa plus sit viikonlopun Maijun kissoja. Joten minä olen nyt tämmönen lemmikkivahti. Mielestäni sitä ihanaa käydä larppaamassa eläimen omistajaa, koska mulla ei ole nyt itselläni mahdollisuutta ottaa eläintä. Siis hän on jättänyt tänne niin kuin kaiken valmiiksi. Varannut kuulemma kokonaisen uuden kahvipaketinkin minun varten. Hän näen itse rakkuusia kävelen. Et kävele. Sinne me mennään. Joo. Sinne mennään. Joo. No. Oho. Teepä pissa. Tee pissahöntti. Mihin sä meet? Siihenkö sä nyt sitten jäät? Häh? Hyvä. Näytä sille puulle. Näytä sille puulle. Just noin. Hyvä. Revi. Tapas se. Tänne. Tuossa ole hyvä. Hei, sinne jäi. Kato. Katoppa. Siellä on vielä yksi. Syö se. Niin. Onko se nyt vaikeeta saada se? Eiköhän se nyt tullut jo sieltä pois. Hyvä. Hienosti. Oliks hyvä? Oliko? Me tulin nyt vaan nopeasti hakemaan kuvauskamat kotolta ja sit me lähden studiolle. Mulle tulee sinne vieras ja me kuvataan vähän videoa. Tää on ollut Lukasin elämän paras ilta! Ilta! Apua! Oliks ihan ok? Se oli se ok. Oli. Meillä on Lukasta tavannut aiemmin, mutta hän vaikutti erittäin hyvältä tyypiltä ja skarpilta. Me tunsi oloni vähän tyhmäksi tuolla videolla, mutta se nyt ei ole mitään uutta. Nyt me puran tän kuvaussetupin vielä loppuun, niin sitten seuraavana on kiva tulla tänne kuvaamaan. Ja sitten me lähdään Widhuun täältä. Käytiin taas aamulla treenaamassa. Minun on pakko mennä, että minä olen aika ylpeä itsestäni, että minä olen nyt ottanut tuon aamulla urheilmisen osaksi omaa elämääni, koska minä olen joskus puhunut siitä, että minä vihaan sitä. Tai se tuntuu, minun mielestä se tuntuu vaan niin, niin pahalta. Ja minä kuitenkin haluan nauttia urheilusta. Mutta tuollaista, kun se tekee kaverin kanssa, silloin sinne oikeasti lähtee. Ja silloin siinä on se toinen tsemppaamassa ja se tuntuu sitten yhdessä pahalta. Keitin lounaaksi porkkana ja sitten soija rouhekastiketta. Näyttää aika hyvältä, vaikka itse sanonkin. Nyt on perkele editoitu. Ja nyt me lähden after-elokuvan kutsuversnäytökseen.
Olipa jotenkin nyt haastava. Mulla on aika korkeat odotukset tästä elokuvasta, koska tätä on haipattu aika paljon. After, eli vähän tällainen 50 Shades of Grey ja Harry Potteri. Tällainen niinku mash-up. Hirviät odotukset on kyllä tältä elokuvalta. Mulla ei ole kyllä odotuksia. Mä en ole niinku yhtään valmistautunut tähän. Mä vaan niinku tulin. Mä tulin ja mä näin, kun se varasti banaanin. Syväluotaava leffa-arvio. Mun mielestä tuo After-elokuva oli vähän sellainen 50 Shades of Grey ja High School Musicalin sekoitus ilman sitä musikaaliosuutta. Ehkä semmonen niinku K-12 50 Shades of Grey. Mitä tiedätkö sinäkin? Se on niitä videoita. Mitä? Place to be täällä Helsingissä. Niin, että jos mietit, että mitä pitää tehdä Helsingissä, niin... Kutittaako? Kuti! Mä oon avainasemassa, että saadaan tää katastrofi. Mihin lajittelisit itsesi? Jos en vuonna 2019 voita kymppitonnissa suolaa haavoihin. Mä en kyllä kattonut sitä nyt sitä semmiä. Käytiin Maijun kanssa tommosessa Lushin arvoillassa. Sen koko ajatus oli oikeastaan ympäristö ja ilmasto. Taas on sellainen fiilis, että haluaa ja pystyy tekemään paljon enemmän. Musta tuntuu, että yksi aika iso ongelma on se riittämättömyyden tunne. Se semmoinen fiilis, että mitä minä muka pystyn tässä suuressa maailmassa vaikuttamaan yhtään mihinkään. Mutta minä ainakin vahvasti sitä mieltä, että vaikka tarvitaan radikaaleja tekoja, tarvitaan oikeita päätöksiä tuolta sikariportaasta, niin kuitenkin tätä maailmaa ei pelasteta sillä, että muutamat ihmiset tekee radikaaleja tekoja ja on all the way ilmastonmuutosta vastaan, vaan se on enemmänkin sitä, että kaikki tekee oman osansa. Ja kaikilla pienilläkin teoilla, niin onhan niillä merkitystä. Jos kaikki tekee pieniä tekoja, niin niistä tulee suuria tekoja. Jätin sitten reteesti kameran kotiin. Mutta me kävin yhdessä palaverissa, tai sellaisessa jutussa. Ja sitten kävin PR-toimistolla, siellä oli mulle paketti. Niin kävin noutaan sen. How exciting. Tän mie kävin hakemassa. Mulla oli Kailapilta tämmönen paketti, missä on kaikkea ihanaa. Siis mie rakastan tällaista sinistä. Mie rakastan tätä yli kaiken plus keltaista kaikki. Ah, ja mie rakastan Donitseja, jos joku ei ole vielä huomannut. Plus, että samassa paketissa tuli myös nämä. Olin onnellinen. Sinänsä tietysti vähän huonompi juttu, että mulla oli hirveän kova nälkä. Ja on hirveän kova nälkä. Ja sit paketista paljastuu myös Donitseja. Koska en näe itseäni tekemässä ruokaa. Nyt me lähden tupareihin. Hei hei! Sielläkö sinä olit? Terve! Moi! Oi että! Siellä! Onks hyvä? Mä ensin lupasin huolehtia tän viikonlopun Maijun kissasta Martasta. Kai se oli nyt Martta eikä Nakki. Mielestäni hän on nyt Martta, me kutsutaan häntä ainakin Martaksi. Niin tulin nyt sit aikaisin tänne antamaan hänelle ruokaa. Mä menin saada paskahalvauksen, kun mä en ensin nähnyt sitä kissaa, enkä kuullut sitä missään. Mut sit se oli tuolla päiväpeiton alla. Oot sä nyt vähän huomioon kipeä? Ootko? Sä nyt koko ajan pidät vähän tollaista kurputtavaa ääntä. Mitä sä koetat mulle kertoa? Mä en kato puhu kissaa. Mä kävin antamassa Martalle ruokaa ja mulla oli tarkoitus mennä sieltä suoraan salille, mutta ilmeisesti olenkin allerginen kissoille. Niin suunnitelmiin tuli muutos, että otan sittenkin kylmän suihkun, niin vierään apteekissa. Mutta on sekin urheilua.